Tervetuloa tutustumaan Passeli-laskutusohjelmaan. Ohjelmiston asennus on helppoa kuin heinänteko ja laskunteko vieläkin helpompaa. Näin asiakkaasi saavat laskut nopeammin kuin osasivat pelätäkään. Lasku on laadittavissa joko asiakas- ja tuoterekisterien perusteella tai vaihtoehtoisesti kirjoittamalla kenttiin vapaa-valintaisin tekstein. Tulostustapoja on useampia. Voidaan pistää kusti polkemaan ja tulostaa perinteinen paperilasku tai vaihtoehtoisesti tulostaa PDF, jonka voit toimittaa asiakkaallesi sähköpostitse. Sähköinen laskun lähetys on tämän päivän maailmaa, joten myöskin tämä kanava on huomioitu Passelin laskutusohjelmassa ja näin voit Maventan kanavan kautta lähettää useampia laskuja kerrallaan liitteineen suoraan asiakkaasi verkkopalveluun. Myyntireskontran kautta voit seurata suorituksiasi ja aina olet ajan tasalla, kuinka paljon sinne tilille sitä rahaa onkaan kilahtamassa. Laadukkaiden raporttien avulla saadaan myöskin helposti kirjanpitäjä tyytyväiseksi.